On maha kuin rumpu ja olo on tukala. On vaatteiden alla nyt tilanne mukava. Se alkaa kuin kuiskaus, hiipivä ääni. Ja punaiseksi muuttaa se posken ja pääni. Sä sohvalla istut ja yrität peittää, mutta luonto se päättää jo löylyä heittää. Se hiipi kuin varjo, niin vieno ja hauras. Vaikka syynä on aamun se kuittuinen kauras. Mut toisinaan sieltä käy melkoinen jyske, kuin tykkien pauhu tai aaltojen ryske. Silloin on turha jo viatonta leikkiä, kun naapuri etsii jo kaasuliekkiä. On helpotus suuri, kun paine se haihtuu. Vaikka huoneessa tuoksu ja tunnelma vaihtuu. On turha kai hävetä pientä nyt paukkuu, kun peräpää kerran niin iloisesti haukkuu. Parempi pihalla kuin sisällä.